nyt ja ajattelin, että aloitetaan ihan rukoilemalla yhdessä. Me rukoillaan tämän tilaisuuden puolesta ja Tampereen puolesta, että tämä Jumalan tuli saisi levitä tässä kaupungissa ja tämä kaupungin uskovaiset saisi syttyä palaamaan Jumalan tulesta. Kiitos Herra tästä ylistyksen tuli tapahtumasta. Kiitos Herra kaikista niistä ihmisistä, jotka on osallistunut tähän. Ja kiitos, että he saavat syttyä tästä tulesta ja alkaa palaamaan siellä arjessa, missä ikinä he liikkuvat. Kiitos Herra Pyhä Henki sinun työstäsi, joka jatkuu tänään ja viet sen vielä syvemmälle. Halleluja, kiitos, että sinä viet aina syvempiin vesiin ja sinä sytytät meitä palaamaan entistä enemmän, entistä kirkkaampaa ja tulisempaa liekkiä. Halleluja. Kiitos Herra tästä kaupungista ja kiitos Herra, että tämä kaupunki kuuluu sinulle ja sinä tuot tähän kaupunkiin väkeviä herätyksiä. Sinä annat tämän kaupungin vielä nähdä, että sinä olet Jumala. Kiitos Herra Jeesus. Ja ajattelin, että yhdessä muutamien ystävien kanssa rukoillaan Tampereen herätyksen puolesta. Ja Aila, voisitko sä vaikka ensiksi tulla rukoilemaan? Isä, me kiitetään tästä hienosta kaupungista, joka kasvaa kasvamistaan ja on Suomen suosituin kaupunki tällä hetkellä. Niin me kiitetään tästä kaupungista ja kaikesta siitä hyvästä, mitä sä oot antanut täällä myöskin historian aikana. Täällä on ollut väkeviä miehiä, sellaisia, jotka on rakentanut tätä kaupunkia. Niin Herra, me ei suostuta siihen, että se perintö, mikä on silloin syntynyt, niin se niin kuin viedään meiltä ihan niin kuin käsistä, vaan me julistetaan sun valtakuntasi tuloa tähän kaupunkiin. Ja sitä kaikkea hyvää, mitä sä oot suunnitellut tälle kaupungille, niin ilmi tulevaksi. Ja mä rukoilen jokaisen niin kuin sellaisen suunnitelman puolesta, mikä on tehty sun valtakuntasi tulemiseksi. Ja mä niin kuin siunaan sellaista seurakuntaa, joka tuo sun valtakuntaasi tähän kaupunkiin, Herra. Ja mä rukoilen sitä, että tämä keskus voisi olla yksi sellainen tulipesäke tässä kaupungissa. Herra, mä siunaan tämän kaupungin jokaista asukasta. Mä siunaan jokaista ikäryhmää vanhuksista, nuorisoon, lapsiin, vauvoihin asti. Ja mä erityisesti siunaan nuorisoa ja mä rukoilen, mä julistan. Mä en ota mitään muuta vaihtoehtoa niin kuin lukuun kuin sen, että sä Herra annat tälle kaupungille sellaisen nuorisoherätyksen. Herra, että nuoret puhuu sinusta koulussa ja opiskelumaailmassa, työelämässä, kaikessa siinä, että me ei suostuta siihen, että vihollinen tuhoaa tämän kaupungin nuorisot. Se ei onnistu, se ei käy. Jeesuksen nimessä, Jeesus on niin kuin vahvempi kaikkea sitä, mitä vihollinen yrittää tehdä tässäkin kaupungissa. Mä julistan Jeesus sun nimessä jokaiselle työpaikalle, jokaiselle tehtaaseen, kaupunkiin, kouluun, oppilaitokseen, yliopistoon, jokaiselle kansanryhmälle tässä kaupungissa, Herra. Mä vaan julistan sitä, että me saadaan nähdä, kuinka sun väkevä virtas, kuinka sun tule syttyy tässä kaupungissa. Ja ne kaikki pienet tulipesäkkeet, mitä on jo syttynyt, niin Herra, ne lähtee roihuamaan Pyhän Hengen tulesta Jeesuksen nimessä. Säde, tulisitko sä rukoilemaan? Suomen puolesta. Tampereen puolesta. Aamen. Ensiksi istunto, Jumala on hyvä. Aamen. Jeesus on hyvä. Ollaan iloisella mielellä, ollaan semmoisella murtavalla mielellä, että kun me rukoillaan täällä, niin me rukoillaan läpimurtoja Jeesuksen nimessä ja veressä, hallelujaa. Halleluja, sä oot kutsunut meidät tänne yhteen rukoilemaan Tampereen puolesta. Tampere tarvitsee Jeesusta. Tampere tarvitsee Jumalan läsnäoloa, oikein Pyhän Hengen ilmestymistä. Me rukoillaan tähän kaupunkiin, Jeesus, semmoista tulimuuria, semmoista murtavaa henkeä tähän kaupungin ylle, joka murtaa kaikki siteet, vihollisen voimat ja vallat.
Me noustaan tässä oikein yhdessä saatanan voimia ja valtoja vastaan. Sä oot antanut meille auktoriteetin ja me saamme käyttää sitä auktoriteettia. Tässä hetkessä me sanotaan saatana, väisty Tampereen yltä. Väisty meidän nuorison yltä. Sinä vihollinen yrität tuhota meidän nuorison, mutta sinä et onnistu. Sinä olet meidän jalkojen alla. Käärmeen pää on murrettu. Jeesus, kun sinä olit ristillä ja sinä sanoit, että se on täytetty. Se on kerta kaikkiaan täytetty. Ja vihollinen, sinä olet meidän jalkojen alla. Ja sinä et nouse sieltä. Me saadaan uskoa, me saadaan luottaa siihen. Jumala, sinun armahtavaan voimaasi. Sinun armosi lepää vielä tämän kaupungin yllä. Ja me saamme nähdä ihmeitä. Me julistamme ihmeitä. Me emme julista tappioita, vaan me julistamme voittoja. Jeesuksen nimessä ja veressä. Sinun veresi ei ole vuotanut, Jeesus, turhaan, vaan se on vuotanut jokaisen puolesta, rakkaudesta. Sinä teit sen rakkaudesta jokaisen ihmisen puolesta. Ja tuo rakkauden henki, joka saa olla meissä, joka pitää näkyä meissä, tuo Jumala, sinun antamasi rakkaus, niin tällä rakkaudella me murramme niitä vihollisen voimia ja valtoja. Anna meidän olla se valo tässä kaupungissa, mitä valoa tässä tarvitaan. Täytä meitä ensin. Täytä meitä pyhän henkesi voimalla, valtavalla voimallasi, Jeesus. Että kun me liikumme tuolla kadulla ja me kohtaamme ihmisiä, me saamme kertoa sinun rakkaudestasi, siitä muuttavasta voimasta. Ja sinä, Isä, muutat. Sinä, Isä, muutat ihmisiä. Me murramme tuota vihollisen valtaa. Me murramme tuota voimaa, joka yrittää tuota ihmisiä tänä päivänä. Oi Jeesus rakas, me sanotaan, tule sinä. Tule tulesi kanssa ja täytä tämä kaupunki. Anna tulesi syttää sieltä taivaasta oikein. Anna meidän kokea tässäkin. Tässä hetkessä, kun me ollaan täällä yhdessä, että me saamme kokea tuota tulta, tuota pyhän hengen antamaa tulta, sitä voimaa. Me tarvitaan sitä voimaa sinulta, Isä, ja sinä täytät meitä. Sinä et jätä meitä tyhjäksi, vaan sinä annat meille enemmän kuin me osataan pyytääkään. Kiitos, josta sinä jäät pyhän käsi kautta oikein lepäämään tänne meidän keskelle. Riitta-Leena. Kiitos, Jeesus. Adoro Dio, chante che babore de desen, che des. Jeesus, a gloria de desen. Nosta sun kädet oikein kunnioittaaksesi Jumalaa tässä hetkessä. Merkiksi siitä, että hän on sulle ensimmäinen. Hän on sulle ensimmäinen. Jeesus on aina meille ensimmäinen. Ja me halutaan, Herra, laittaa sun tänään ensimmäiseksi. Eikä vaan tänään, vaan joka päivä. Koska sä oot luvannut pitää meistä huolen, kun me annamme itsemme sulle, niin Herra, sä lupaat pitää meistä ja meidän perhekunnasta huolen. Herra, me kiitetään tästä päivästä. Me kiitetään sun läsnäolosta tässä hetkessä. Ja kiitos, Jeesus, että sä itse olet meidän keskellä. Sä oot luvannut olla siellä, jos kaksi tai useampi on koolla sun nimessä. Ja me ollaan koolla sinun ihmeellisessä, kauniissa, rakkaassa nimessä, Jeesus. Ja me rakastetaan sua, me palvotaan sua ja me kiitetään siitä, että sinun nimi on yli kaikkien nimien. Sinun nimi on yli vihollisen nimen, sairauden nimen, lankeemuksen nimen, kaiken pahuuden, synnin nimen. Jeesus, sinun nimesi peittää kaiken pahuuden ja sinä olet vapauttanut tämänkin kaupungin synnin ja kuoleman laista. Ja me julistetaan Jeesus sun nimeä tähän kaupunkiin. Me julistetaan sitä tähän kaupungin osaan, onko tämä Janka vai mikä, mutta tähän näihin ihmisiin, että Herra, tämä paikka alkaa vetää heitä puoleensa. Tämä paikka alkaa kutsumaan heitä. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä lähetät lisää työmiehiä, Herra, lisää työmiehiä elonkorjuuseen ja sytytät ihmisten sydämiä lähtemään liikkeelle. Jeesus, ei me voida omassa voimassa, ei omassa rakkaudessa, sitä meillä ei ole, mutta Herra, vuodata sun rakkautesi niin, että se näkyy ja se kuuluu ja se tuntuu, Herra, ja se vetää tätä maailmaa, tätä kaupunkia puoleensa. Isä, kiitos siitä, että sinä menet jokaiseen kaupungin osaan. Herra, vaikuta tämän kaupungin päättäjissä sinun tahtoasi. Auta heitä, että he kääntyy Jumalan puoleen. He tekee parannuksen synneistään ja haluaa seurata
totista Jumalaa, tehdä päätöksiä, Herra, sellaisia päätöksiä, jotka on sinun mielesi mukaisia, koska sä voit, sä oot ihmeellinen Jumala, ja sä puhut ihmisille tavoilla ja toisilla, ja Herra, sä teet ihmeitä tässä kaupungissa. Me kiitetään just tästä hetkestä, että me saadaan elää tätä päivää. Vaikka maailmassa pimenee, niin Herra, nouskoo meissä valo. Ja kiitos Herra, nyt on seurakunnan aika nousta. Nyt on seurakunnan aika nousta. Ja sä annat meille viisauden ja ilmestyksen mennä eteenpäin. Mennä ja tehdä niitä tekoja, edeltä valmistettuja tekoja, Herra. Edeltä valmistettuja tekoja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos. Me ei katsota tänään toinen toisiin eikä itseemme eikä niihin asioihin, jotka meitä pidättää. Vaan sä oot tullut vapauttamaan meidät sellaisista siteistä ja taakoista, jotka sä haluat ottaa ja sä oot jo alun perin ottanut ne kantaakseen. Me halutaan olla vapaita ja me tiedetään, että kun sä sanot, että mä olen sut vapauttanut, niin silloin me saadaan astua siihen vapauteen. Anna meille oikein ilmestys siitä vapaudesta, joka Kristus sinussa on tämän ajan keskellä. Että me ollaan vapaita ja kaikki syyllisyys on kannettu. Me saadaan antaa kaikki sellainen tänään pois ja lähteä täältä niin vapaana kuin vaan voi olla. Kiitos Jeesus. Siunaa tämä iltapäivä ja tämä ilta ja siunaa Herra kaikki mitä täällä puhutaan. Ja ylistys ja kaikki Herra, sä oot kaiken kiitoksen ja kunnia armona ja me rakastetaan sua. Amen.
Jeesus.
Vastuuton.
Yes. Aivan mahtava ylistää, eikö se ole? Onko täällä joku hyvällä päällä? Kaikki. Yes. Kaikki näyttää. Yes. Yes, kiitos Sirkalle ja Vesalle, aivan mahtava oli teidän kanssa täällä eilen palvella yhdessä ja sitten vielä illalla siinä iltapalastella ja jutskailla ja käytiin vielä saunassa. Teillä on tosi tulinen pastori. Tykkää tosi tulisesta ruuasta. Jos ette tiennyt aikaisemmin, niin siis ihan siis järkyttävää tulista. Se oli pari semmoista pulloa, mitkä oli niinku todella tulista soosia. Kiitos Jeesus. Jeesus, me rakastetaan sua ja kiitetään tästä upeasta pastoripariskunnasta. Sirkasta ja Vesasta, ja me halutaan heitä siunata ja kiitetään siitä, että sä oot asettanut heidät tälle paikalle ja tähän kaupunkiin. Ja me ollaan kiitollisia siitä ja innolla odotamme, mitä kaikkea tulet tekemään tämän Uusi elämän keskuksen kautta ja näiden ihanien ystävien kautta, ketkä tässä on työyhteydessä. Ja Herra, me kiitetään siitä, että silloin kun me kuljetaan sun kanssa, niin on hyvä ja turvallista edetä rohkeasti, voimasta voimaa ja kirkkaudesta kirkkauteen. Terveisiä myös sinne sulle, joka katselee. Tässä vaiheessa voit pökätä vähän itseäsi kylkeen ja onnitella, että pääsit tulikokoukseen. Tämä konferenssin tai seminaarin teema on ylistyksen tuli. Ja yksi syy siihen on että Vesalla on tulossa Rainer Friskin kanssa tämmöinen mahtava, huikea ylistyslevy, joka itse asiassa eilen oli vähän niin kuin semmoiset ennakkojulkkarit. Mutta levy on vielä sillä tavalla tuutissa, että tulee tuutista ulos varmaan muutamien viikkojen jälkeen. Mutta saatiin jo pikkusen maistiaisia ja oli tosi mahtava hetki eilen yhdessä olla. Myös Rainer oli täällä palvelemassa. Täällä osa porukasta oli eilen täällä jo paikalla, niin oliko ihan hyvä meininki? Oli tosi siistiä. Yes, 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 yes. Jeesus, me rakastamme sinua. Me halutaan tässä vielä oikein kertoa sille kaikkien valtojen ja voimien kuulen, että Jeesus Kristus on minun elämäni Herra ja hän on ykkönen. Hän on suvereeni ykkönen minun elämässä ja mä haluan Jeesus kertoa sulle, että sä olet mun rakas isoveljeni ja on mahtava olla sun pikkuveli. Kiitos Pyhä Henki, että sä olet täällä tänään ja me oikein annetaan sulle ohjukset, että saat johdella tästä tilanteita myös etiäkin päin. Ja kiitos taivaan isä, että me ollaan parhaan isän lapsia ja halutaan myös tunnustaa taivaan isä sulle, että me rakastamme sinua. Me rakastamme sinua Pyhä Henki, me rakastamme sinua taivaan isä, me rakastamme sinua Jeesus Kristus ja Jumalan kansa sanoo. Amen. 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 Me ollaan menty järjestelmällisesti ja johdonmukaisesti Raamattuun eteenpäin. Me ollaan aloitettiin eilen iltapäivällä apostolien toinen luku ja sitten siirryttiin kolmanteen lukuun. Ja nyt tietenkin mennään neljänteen lukuun ja joku siellä jo jännittää, että sitten seuraavassa mennään viidenteen lukuun. Mutta ennen kuin otetaan tuolta Raamattu esiin, niin muistan tässä jokunen vuosi sitten, olin täällä itse asiassa Tampereella Raamattukoulussa opettamassa erässä seurakunnassa ja meillä oli teemana evankeliointi ja olin sitten edellispäivänä kotona ja valmistelin en mä kauheasti valmistellut, mutta kumminkin lähinnä valmistelin itseä Jumalan edessä, että hei, hys! Joo, mä komennan aina. Mä ihan sekaisin, jos joku pöpöttää siellä. Joo. Tampereella oli tämmöinen Raamattukoulun evankeliointiopetus Raamattukoululla erässä seurakunnassa. Sinne sitten valmistelin päivän settiä ja yhtäkkiä Pyhä Henki puhui mun sydämelle, että huomenna toimitaan sillä tavalla, että kun on alkurukoukset siellä pidetty, niin kuin siellä on ihan tapana, niin sen jälkeen sitten ylistellään vähän aikaa ja sitten lähdetään ulos syömään yhdessä tuon Raamattukoulun kanssa. Ja siinä vaiheessa sitten kiittelin Herraa, että onneksi siellä on vain 9 oppilasta paikalla, koska Pyhä Henki sanoi, että sinä muuten maksat viulut, että Mikko, sä viet tuon porukan syömään. Katsotaan. Suuri on uskosi. Ja
Sitten tota Pyhä Henki jatkoi. Mä uskon, että se oli Pyhän Hengen ääni, kun mä kuulin mun sisällä, että nyt huomenna tämä evankeliointiopetus tapahtuu siellä ravintolassa. Ja anna tämmöisen ohjeistuksen, että kukaan ei saa yrittää evankelioida millään tavalla. Eli lyhyesti sain ohjeet, että viettää nämä oppilaat syömään johonkin Tampereella ravintolaan ja sitten maksat sen laskun ja sitten vaan olette siellä ja loistatte. Eikö se ole ihan semmoinen aika rohkaiseva setti, että tämä toimii varmaan tosi hyvin. Mä alkoin vähän jännittää, että mitäköhän tässä tapahtuu. Ja no sitten me mentiin tosiaan siinä eka rukoiltiin ja sitten ylisteltiin vähän aikaa yhdessä ja sitten lähdettiin syömään ja se oli joku tämmöinen taimaalainen ravintola erässä ostoskeskuksessa. Ja... jäämurtaja, paperit tippu lattialla. Ja tuota, sanoin sitten vielä tota noille oppilaita, kun mentiin yhdessä syömään, että tässä on ohje, että me saadaan vaan loistaa, että ei yritetä yhtään evankelioida, että loistetaan vaan, vietetään yhdessä hyvää, mukavaa, herkutellaan ja katsotaan, mitä Jumala toimii. Mä tunnustan teille, että mua jännitti oikeasti, että mitä tässä niin kuin tapahtuu. Ja me ollaan siellä syömässä ja me oli tosi kiva, ehkä semmoinen puolisen tuntia, 40 minuuttia oli mennyt ja mitään ei ollut niin kuin tapahtunut siellä. Ja mä ajattelin, että mitäköhän tässä on menossa. Yhtäkkiä sitten pariskunta kävelee sen ravintolan ohi ja ne pysähtyy siihen ovelle ja vilkuttaa sinne ravintolaan. Mä jälkeenpäin mietin, kun mä nimittäin lähdin heti liikkeelle, että mistä mä edes tiesin, että ne mulle vilkuttaa, kun en mä niitä tuntenut. Mut mä jotenkin sisimmässä ajattelin, kun ne vilkuttaa, että ne varmaan vilkuttaa mulle. Ja mä vilkutin perään ja lähti sitten jatkamaan matkaa lähin ja juoksin sitten heidän peräänsä ja kysyin sitten heitä, että terve, että vilkuttelitteko mulle? Sä, että joo, vilkuteltiin, että me ollaan joskus katsottu semmoista rukouskanava liveä tuolla Facebookissa, että tunnistettiin sut ja sä, että joo, että selvä juttu ja sitten niin kuin tiedätte, niin mä heti sitten suoraan kysyin, että joks te olette uskossa? Ja sä, molemmat sanoi, että ei olla vielä ja no isäntä ei halunnut tulla uskoon, mutta tämä rouva antoi elämänsä Jeesukselle. Ja mä kysyin vielä siltä isänältä, että saanko jutella sun vaimon kanssa. Ja vaimo halusi antaa elämänsä Jeesukselle. Ja nyt me rukoillaan, että jos se mies ei ole vielä tullut uskoon, nyt rukoillaan yhdessä. Ja varsinkin jos katselet tätä lähetystä, niin jos et vielä ole Jeesuksen oma, niin nyt anna elämänsä Jeesukselle. Tai jos siellä on joku, siellä katselet tätä lähetystä, etkä vielä ole Jeesuksen oma, niin tässä vaiheessa Jumalan palvelusta on hyvä antaa koko elämä Jeesukselle. Ja julistan Jeesuksen nimessä veressä kaikki sun synnit anteeksi. Ja sä uudesti synnyt ylhäältä. Ja sun nimi laitetaan elämänkirja ja se pysyy siellä Jeesuksen nimessä. Aamen. Onko täällä kaikki uskossa jo? Nostakaa kaikki, ketkä uskotte Jeesukseen, niin käsi ylös. Täällä on kaikki uskossa. Pysytään uskossa. Aamen. Aamen. Sitten kun tämä tilanne oli mennyt, niin mä menin takaisin sinne pöytään ja huokasin helpotuksesta, että kiitos Jeesus. Ja sitten sanoin niille raamattukoulun ystäville sinne, että mitä tuossa oikein tapahtui, miten ne niinku osas tonne vilkuttaa. Niin sieltä vaan joku sanoi, että no, sähän just meille opetit, että loistetaan vaan. Ja näinhän se ystävät rakkaat on. Itse asiassa just tänään puhuttiin Vesan kanssa semmoisesta, kun Vesa söi eilen vähän valkosipulia. Ja rouvakin haistoi sen valkosipulin, niin ajattelin, jos me syödään joku pieni valkosipulin kynsi tai vaikka pizzan päällä pikkusen valkosipulia, niin sehän tulee ihan ihon läpi, eikö niin? Ei pelkästään hengityksessä, mutta myös ihon läpi. Aattele! Jos ja kun Jumalan valtakunta on sisäisesti sinussa, niin sehän on täysin mahdoton. Ajattelin, pieni Jumalan luoma valkosipuli tihkuu susta läpi. Ajattele, kun sun sisällä on ylösnousemusvoima. Pyhän Hengen tuli. Niin kun sä menet jonnekin ostoskeskukseen, niin sä voit kokeilepa tätä näin. Nyt menet uskossa ostoskeskukseen ja tälle meneekö täällä juna? Kiitos Jeesus, että pelastat kaikki, ketkä tuolla junassa meni Jeesuksen nimessä. Ajattele, jos ei me tässäkään nyt oltu, niin miten olisi noille käynyt noille junakaverille?
Kiitos Jeesus, että pelastat nuo junaihmiset tuolla Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, sun tahto on pelastaa. Halleluja. Jumalan tahto on, että jokainen pelastuisi. Ja meille on annettu missio viedä tätä. Ja, hei, anteeksi, mä pastoripariskuntaa komensin tuossa äsken, että olkaa hiljaa. Mä tein sen yhdessä seurakunnassa ja sen jälkeen mua ei kutsuisi enää ikinä. Ja mä tein sen taas. Joten mä nyt vuorotan koko sydämeni ja saarnaan kaikki mun saarnani, koska... Mä muistan sen tilanteen. Se oli Porissa eräässä seurakunnassa. Niin se jäätyi ihan se ilma-alaku. Ja sit eihän mä opi edes virheistä. Tein sen taas. Saanko anteeksi? Joo. Anteeksi kun mölisti. Joo, saatte anteeksi. Nyt katsotaan sitten, että milloin tulee seuraava kutsu. Eletäänkö anteeksi antaa todeksi? Yes. Aivan huikeet. Sehän on rakkaudessa on myös rajoja, eikö niin? Se on just mahtavaa. Kaikilla kunnioituksella jatkamme tästä eteenpäin. Missäs me nyt oltiin? Valkosipulissa, niin. Niin kun sä meet nyt täältä lähet ja meet vaikka tonne joku paikalliseen ostarille, niin kokeilepa vaikka teet sillä tavalla, että huudat vaikka, Jeesus on Herra! Niin kato, niin monet kääntyy suhun päin, eikö niin? Ihan varmasti. Mut silti, oikeesti, meidän täytyisi oikeesti uskoa, että jos me vaan mennään sinne täynnä Jeesusta, niin vaikka me ei vihanettais mitään, niin ihmisten täytyisi tuntea luissa ja ytimissä oikein, että kerta kaikkiaan, kun kuningasten kuningas, Herrojen Herra, joka istuu valtaistuin salissa valtaistuimella ja hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja hän on päättänyt istahtaa sun sydämen valtaistuimelle ja samalla hän on istuttanut myös sinut taivaallisiin. Niin kuin Efesolaiskirje 2:8 sanoo, että meidät on istutettu taivaallisiin Jeesuksessa Kristuksessa. Halleluja. Se on aika voimallista. Eilen kuultiin siitä, miten tärkeää on käyttää Jeesuksen nimeä. Siinä on auktoriteetti ja voima. Mutta meidän täytyy myös ymmärtää se, että pelkästään olemalla Jumalan lapsi ja antaa vaan sen, ei pelkästään valkosipuli, vaan Kristuksen tihkua meistä. Niin kuin se eräs pieni tyttö, että mä oon huonossa hapessa, kun mä vähän innostun, niin henki salpaantui. Mä eilen kun mä ajoin tänne, mulla tuli joku ihme ahdistus tonne, oli vähän vaikea hengittää, niin mä sanoin Herralle, että Herra, anna mulle ainakin 30 vuotta vielä lisää. Eli sit mä eläisin 77-vuotiaaksi. Ois pitänyt pyytää vähän enemmän. Mut jos Herran tulo viipyy, niin täällä mielellään vielä palvellaan ja Jumala antakoon sinulle ja minulle terveyttä ja jaksamista edelleen. Eräs pikku tyttö oli pyhä. Kato, laittaa pienon päälle. Joku kohti ihmisellä, että mitä täällä pullossa on. Yes. Eräs pikku tyttö oli pyhäkoulussa ja pyhäkoulussa sitten opetettiin, että suuri Jumala asuu meissä, Jumalan lapsissa. Ketkä uskoo Jeesukseen, niin Jeesus asuu meissä. Ja sitten hän meni kotiin ja katsoi sitten äitiä suoraan silmiin, niin kuin mä nyt katson Ailaa tonne näin. Aila, sä oot muuten väkevässä voimavirrassa. Tuu Aila täällä käymään nyt. Nyt siirrotaan kaikki Ailaa. Tuu tänne, tuu käymään. Vesa, tuutko varmistaa? Tuu käymään täällä. Ja mä kerron tämän tarinan eka. Niin, tuu vaan siihen lähes. Tuu vaan askel vielä, pari, jes. Siinä. Tämä pieni lapsi sitten katsoi äitiä silmiin, suurilla silmillä ja sanoi, että sehän on se... Oi, anteeksi. Röyhtäisikö se kesken Jumalan palveluksi? Ei, väärin kuulit. Niin tää pieni lapsi kattoo niillä
leipälautasen kokoisilla silmillä äiti ja sanoi, että jos se on totta, mitä pyhäkoulutettu opetti, niin Jeesuksen täytyy pursuta minusta ulos, koska jos suuri Jumala on minussa. Ja se on just se, mitä mä yritän sanoa sulle ja mulle ja muistuttaa meille, että Kristus sinussa, sä et pysty mitenkään, niin kuin, sunilla on kans kirkkaus siellä, tuu kohta, mutta tuu aina tänne näin, me rukoillaan lyhyesti ajan pois, tuu aina tänne vaan. Tuutko varmistaa, Vesa, tuutko? Kiitos Aila sisaresta. Kiitos siitä, että hän on kirkkauden kantaja. Halleluja. Sisään tuossa kanssa äkkiä, jos sulle käy. Jos nyt teistä joku tässä vaiheessa ei ymmärtänyt vielä osallistua tähän siunaukseen, nyt kannattaa, koska me halutaan kans myös saada... Joo. Se on just toi, kun sisar hengittää Jumalan läsnäoloa siinä. Oi et, joo. Hup. Joku luuli, että tuli stroukki, mutta ei tullut. Niin kuin mulla yhtäkkiä alkoi mielestä täällä tutisemaan. Se on semmoinen homma, kun Jumalan läsnäolossa läheisyydessä on, niin joskus se ihan ropassa tuntuu, että kerta kaikkiaan. Että, ja onhan se, niin kuin, kun ajattelee just tätä ylösnousemusvoimaa, kun se on meidän sisällä, niin kerta kaikkiaan sehän on täysin ihme, että me ei räjähdetä. Siis se on ihan ihme, että sä oot niinku... Ei jää tässä näin. Aattele, mikä voima! Sun yllä sisar, just sinä. Siellä voima on sun yllä. Tuu äkkiä tänne. Sinä just siellä. Joo. Se on aina paras silloin, kun ihminen ei itse niinku tajua, että voima. Se miettii, että mitä se... Just sinä, tuu tänne, tuu äkkiä tänne rukoillaan sun puolesta. Vesa, varmistitko vielä? Siihen väliin mahtuu tohon just. Kiitos Jeesus. Anta olla siellä vaan. Siellä on parhaat kokoukset. Yes. Joo. Tuntuu tosi voimakkaasti Jumalan voima nyt sitten. Herra, me kiitetään sitä, mitä sä teet tässä, ja meillä ei ole kiire niin kuin soutaa minnekään, koska ei ole parempaa paikkaa olla sun läsnäolossa ja läheisyydessä. Jo vanhan testamentin kuningas David ymmärsi sun läsnäolon merkityksen, ja mikä ylionnellisuus siinä on, kun saa olla sun läheisyydessä. Ja se on paljon enemmän, monin verran enemmän kuin mikään tässä maailmassa. Ja emme vaihda mihinkään sitä, että me saadaan olla Jeesuksen omia ja me saamme olla Pyhän Hengen temppeleitä ja saamme olla Isän Jumalan rakkauden ja siunauksen kohteena tänäänkin. Kiitos Jeesus, että vapautat meitä kaikkia semmoisista asioista, mitkä jollain tavalla sitoo ja estää sen täydellisen Kristuksen siunauksen ja sen Pyhän Hengen flown, sen virtauksen meidän elämässä, niin että elämän veden virrat saavat virrata meissä juuri sillä tavalla, kun sinä taivaan Isä haluat, että ne virtaavat. Ja kiitos, että me saadaan myös virvottaa kanssamatkaajia ja saadaan olla semmoisia kirkkauden kantajia ja herätyksen kantajia, että minne vaan me menemme, niin kuin me äsken kuulimme, niin Kristus saa tihkua meistä. Ja niin kuin Raamattu on laitettu tämä ihana ajatus just siitä, että Kristuksen tuoksu voisi meistä levitä. Kiitos, että meistä ei lähde pelkästään valkosipulia ja sitä, että 10/10 oikein super tulista settiä, vaan Kristuksen rakkaus saa tihkoa ja näköä ja tuntua meistä. Että ihmiset saa kokea Jeesus sinut sellaisena kuin sinä oot. Anna anteeksi, että me ollaan omalla käytöksellä ja monin tavoin niin kuin vääristetty sitä, miten armoninen ja rakastava ja miten mahtava Jumala sä oot. Ja me halutaan tässä niin kuin tehdä parannusta ja pyytää
pyytää pyhä henki, että sä voit valloittaa meidät kokonaan ja että meidän oma liekki voisi olla pienellä ja Kristus liekki isolla. Tätä pyydetään Jeesuksen nimessä ja sanomme tähän myös aamen, aamen. Yes. Niin olkoon teille kaikille koko Israelin kansalle tiettävä, että Jeesuksen Kristuksen Nasaretin nimen kautta, täällä löytyy apostolien teosta ja 10. jakeesta, eli 4. luku ja 10. jae, niin olkoon teille kaikille ja koko Israelin kansalle tiettävä, että Jeesuksen Kristuksen Nasaretlaisen nimen kautta, hänen jonka te ristiin naulitsitte, mutta jonka Jumala kuolesta herätti, hänen nimensä kautta tämä seisoo terveenä teidän edessänne. Hän on se kivi, jonka te rakentajat hylkäsitte, mutta joka on kulmakiveksi tullut. Eikä ole pelastusta yhdessäkään toisessa, sillä ei ole taivaan alla muuta nimeä ihmisille annettu, jossa meidän pitäisi pelastumaan. Ja nyt tämä on meidän saarnateksti, tämä jae 13. Mutta kun he näkivät Pietarin ja Johanneksen rohkeuden ja havaitsivat heidän olevan koulunkäymättömiä ja oppimattomia miehiä, he ihmettelivät ja he tunsivat heidät niiksi, jotka olivat olleet Jeesuksen kanssa. Aamen. Aamen. Nyt mä koen jotenkin sillä tavalla, että me voitais lyhyesti katsoa jotakin asioita, mitä ihmiset näki, kun ne katsoi Jeesusta. Eli tavallaan, että jos me ollaan kuolleet ja Kristus asuu meissä, ja Raamattu sanoi, että Jeesus ei muutu, hän on muuttumaton. Sama eilen, tänään ja myös huomenna ja ylihuomenna, aina ja iankaikkisesti. Ja nyt tämä sama Jeesus, joka liikkuu täällä Raamatun lehdillä, niin asuu sinussa ja minussa, eikö niin? Muuttumaton Jeesus, eikö niin? Sama Jeesus, joka sanoi, että te tuutte tekemään näitä tekoja ja suurempiakin, koska mä meen isän tykään. Ja me lähetämme pyhän hengen, me kuultiin se eilen ensimmäisen kokouksen aikana. Ja sitten me katsottiin, että minkälaisia elementtejä löytyy siellä, missä Jumalan voima ilmenee. Ja nyt me katsotaan jotakin, että mitä ihmiset näki Jeesuksessa. Siellä Raamatussa itse asiassa Jeesus kysyy omilta opetuslapsilta, että hei, kenen ihmiset sanovat mun olevan? Johon sitten opetuslapsista joku vastasi, että no niin, onko ok olo? Se ei ihme, että siellä apostolien toisessa luvussa jouduttiin heti sanomaan, että ei nämä ole humalassa. Ei nämäkään tamperilaiset ole hengen humalassa kyllä, mutta se on hyvä niin. Älkää kukaan lähtekö kumminkaan heti rattiin, että odotelkaa vähän aikaa. Ottakaa kuppi kahvia tuossa tauolla, saadaan vähän virvoketta. Tässä hetkessä muuten joku paranee. Ei tule yhtään, niin kuin, ei tule, että mikä sairaus, niin otetaan tämmöinen uskonhenkinen, että parantukoon täällä kaikki, ketkä sairastavat, mitä tahansa sairautta. Joskus tulee sille, että pyhä henki antaa tiedon sanana ihan, että mikä se sairaus on, mutta nyt tuli, että joku paranee ja mun uskonhenki heti niin kuin tarttui ja lisääntyi siihen, että kun kerran ei tullut, että joku tietty sairaus, niin pistetään tähän vielä, antaa uskon kasvaa ja venyy. Jeesuksen nimessä julistan sinulle, ystäväni, ole vapaa vaivastasi, eikä pelkästään vaivastasi, vaan vaivoistasi. Oli niitä sairauksia kuinka paljon tahansa, Jeesuksen Kristuksen Nasaretlaisen nimessä ole vapaa vaivastasi. Ja jos uskot tämän omalle kohdallesi, niin sanon vielä, että aamen. Aamen. Totisesti. Sinä Herra olet minun parantajani. En yhtään ihmettelisi, vaikka se siunaus jäisi sun yllesi niin, että seuraava perheen jäsen, jonka kohtaat, joka sairastaa, niin yhtäkkiä se Jumalan hyvä sinussa tarttuu. Ja myös sun perheen jäsen, sun rakas, paranee Jeesuksen nimessä.
Tähän Jumala sä meitä kutsut, että me viedään evankeliumin sanomaa, joka on täyden evankeliumin sanoma. Että Jeesus pelastaa, hän parantaa, hän kastaa pyhällä hengellä ja tulella, halleluja. Väkevä on Jumala, Herra taivaan ja maan. Väkevä on Jumala suuri voimassaan. Hän pelastaa ja parantaa. Hän luopi uutta voimallaan. Hän pelastaa ja parantaa. Hän on sama ainiaan. Meinasin alkaa laulaa tätä laulaa, mutta sitten muistin, miten hyvin Jussi Rimpelä laulaa sen, niin tuli piskipaniikki, oli pakko lopettaa. Kiitos. Ja... Oh. Kiitos. Ajatelkaa, miten Pyhä Henki mahtavasti toimii. Kuka olisi tänään Tampereella arvannut, että täällä Uusi Elämäkeskuksessa me siunataan Rimpeläisen Jussia yhtäkkiä vaan. Jos siltä tuntuu, niin nouse vähäksi aikaa munkaan ylös ja siellä kotisohvalla kanssa nouse ylös. Niin mä koen hyvin voimakkaasti, että siunataan Rimpeläisen Jussia tässä vaiheessa. Juhanit saattaa olla sen ihan oikea nimi. Mutta Rimpeläinen. Nyt kaikki muutkin Jiillä alkavat Rimpeläiset on siunattu. Herra, me kiitetään tästä evankelista, pastorista, lauluntekijästä, että hän saa olla nyt Jumalan läsnäolossa ja läheisyydessä. Ja emme ymmärrä, miksi me nyt häntä siunaamme, mutta me tiedämme sen, että kun me olemme kuuliaisia, se tuo myös siunauksen meille. Ja me siunaamme Jeesuksen väkevässä nimessä tuota miestä ja hänen perhekuntansa ja kiitämme siitä, mitä sinä tulet tekemään. Ja Jumalan kanssa sanoo aamen. Istutaan alas, yes. Rukous pitää olla väkevä, se ei tarvitse olla pitkä. Yes. Joku opetuslapsi sanoi Jeesukselle, että kyllähän ne siellä kylillä pojasti kovasti puhuvat sitä, että sä oot ihan niin kuin Johannes Kastaja. Että ihmiset näki jotain samaa Johannes Kastajassa ja Jeesuksessa. Ja ruokavaliohan heillä oli hyvin erilainen. Siis toi Johannes Kastajahan söi heinäsirkkoja ja hunajaa. Ja oliko siellä kamelin karva? Rotsi vai mitä sillä oli. Se tarkoitti sitä, että jossakin aavikolla viiletti kameli ilman karvoja. Onko näkynyt täällä viime aikoina? Joo. Kaikki nyt ihmettelee, että mistä nämä Mikon käärmeen nahkapuut sitten on tehty. Yes. Me muuten tässä vaiheessa me muistutetaan myös vihollisen valtoja voimia. Että te olette meidän jalkojen alla. Ja on joskus hyvä ihan sanoa ääneen oikein sielunviholliselle käärmeelle, jonka pää on jo murskattu. Sirkka mun mielestä. Vai kuka sanoi jo tässä? Kuka sanoi, että käärme on jo... Kärmen paap, sinä, mikä sun nimi on? Sade. Nyt Sade ole siunattu Jeesuksen nimessä, aamen. Niin kärmen pää on murskattu, ja jos kärmen pää on murskattu, niin eihän se edes pysty puhumaan, eikö niin? Et kun se väliin tulee niin kuin jotain sanomaan, niin eihän... Vaan voi olla tälleen vaan. Ei kuulu mitään. Se ei ole ollenkaan epäraamatullista polkea vihollisen valtoja. Me saadaan tallata skorpioneja ja käärmeitä, kaikkia vihollisen valtoja voimaa. Ja muistuttaa hänelle, että kuka hallitsee. Tuu laulaa se tähän väliin se joku, missä on useampi biisi, se voitojulistus. Sirkan laulu. Sopiiko se? Joo, sopii. Hyvä. Paperi tosiaan kaikki laittu. Joo, eikä sitä tietysti ole. Yes. Kohta jatketaan saarnaa. Minä olen yhtä yllättynyt itsekin, että tässä näin. Lauleks tää? Ei, sulla on siinä. Yes. Ei ropajassia.
Tämähän on siis Sirkan tekemä laulu. Ei se ole mun tekemä, vaan kun mä sain tän, me oltiin uutena vuotena Helsingissä uuden vuoden tapahtumassa ja Vesa tuli kovasti siunatuksi, 3 päivää kesti ja sitten mä ajattelin, että no niin, mä en saanut taaskaan mitään. Mutta kuinka ollakaan, me tultiin kotiin seuraavana päivänä, kävin saunassa ja suihkussa, en ajatellut yhtään mitään. Kuivailin pesuhuoneen lattiaa sen lattiamelalla ja yhtäkkiä tuli laulu. Ihan säveliä sana, siis laulun pätkä, se on niin kuin kertosäet tavallaan. Mutta se tuli vaan valmiina, eikä ikinä koskaan enää se mulle ennen tapahtunut semmoista. Ja sitten mä koin, että no niin, tämä oli se, mitä mä sain sieltä. Että se oli mulle niinku ase käteen, että tuolla vastustat vihollista ja muistutat sille, että hän on voitettu vihollinen. Amen. Joo, se on ensimmäinen näistä. Mä teen tästä semmoisen 3 laulun laulusikelmä, jossa on vanhoja tuttuja voittolauluja lisäksi. Tulkaa mukaan, tää on ihan helppo. Joo, ne vois pistää hetkeksi pois. Tältä puoleksi. Siitä, että olit kuulolla, kun Jumala puhuu. Aivan mahtavaa. Yes. Yes. Se on hieno tapa niin kuin julistaa ja ylistää näitä totuuksia. Voitettu vihollinen. Voitosta käsi hei. Tämä on mahtavaa. Aivan mahtavaa. Joo, me oltiin aavikolla, missä kameli... Joo, kyllä, juuri näin.
Tiedätkö mitä mä kävin tekemään tuolla takana? Pyhänkin sanoi mulle, että käy lataamassa kahvikeitin valmiiksi. Ettei kenenkään teistä tarvitse mennä sitä lataamaan. Kahvikeitin on ladattu valmiiksi. Tiedätkö minkä takia Jumala joskus käyttää mua? Sen takia kun mä oon lapsen mielinen, että jos Pyhänkin sanoo mulle kesken saarnan, että menen lataamaan kahvikeitin, niin mä jotenkin keplottelen itteni sinne ja tää laulu oli siihen niin. Joo. Tiedätkö, kuuliaisuus tuo siunauksen. Aamen. Aamen. Välillä mua katsotaan vähän ouvasti, kun mä oon jossain ABC-vessassa ja mä kerään siellä kaikkia vessapapereita. Mulla on semmoinen tapa, että mä nostan siellä, jos siellä on vessapapereita pitkin, niin mä nostan sen. Ja aina tiedätkö, taivas hymyilee. Mun Jumala on kutsunut, mut olen vähässä uskollinen. Ja mikä tee mua niin onnelliseksi? On se sitten julistaminen täällä tai kahvin keitto tai mikä tahansa, kun mä vaan saan olla mun Jumalan kanssa, tehdä juttu. Se on ihan parasta. Ja kaikki mitä me tehdään Jumalan valtakunnassa on äärettömän arvokasta. Ei ole niin kuin, että joku on vähäpätöstä ja joku on suuripätöstä, vaan kaikki on suuri arvosta, kun me tehdään sitä oikein motiiveen. Ja välillähän meidän motiivit on vähän metsässä, mutta herra, siinä on kotona. Joo, nyt tulee jo, kaikki, ketä on junassa matkustanut, niin tulee jotain, että en tiedä mitä tapahtui yhtäkkiä, paranin vaan, kun tossa. Kiitos, Jeesus. Me katsotaan jotain, että mitä sama oli Johannes Kastajassa ja Jeesuksessa, kun ihmiset kerran näki, että heissä on jotain samaa. Ja ehkä se ei ollut heidän viittansa, vaan jotain heissä oli samaa. Ja nyt kun me lyhyesti hypätään sinne, niin jos me katsotaan molempien ensimmäistä saarnaa, me eilen jo kuultiin, että molemmat saarnas samaa saarnatekstiä, että tehkä parannus. Siis toisin sanoen Johannes Kastaja saarnasi, että kääntykää kaikesta muusta Jumalan tykö. Ja Jeesus saarnasi, että kääntykää kaikesta muusta minun tyköni, eikö niin? Ja sitten he jatkoi vielä, että sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Se oli heidän teemansa. Ja meidän opittiin, että taivasten valtakunta on sisäisesti meissä. Pietari ymmärsi sen, sanoi, että hän myös siellä sanoi, että kääntykää Jeesuksen tyköön, mutta ei enää jatkanut, että taivasten valtakunta on tullut lähelle, vaan hän ymmärsi, että Jumalan valtakunta on nyt mun sisällä ja tätä valtakuntaa hän lähdetään nyt viemään eteenpäin. Niin, että siellä missä Pietari kulki, niin kun varjo räpsähti, niin siellä sairaita parani. Se on vähän sama juttu, kun ihmiset alkaa huomaamaan, että Kristus elää sinussa, niin kohta ne menee tutkimaan sun auton navigaattorikin, että mitä reittejä sä ajet. tulee sinne kulmille, että kun sä ajat autollakin ohi, niin kuule, jos sen auton varjo räpsän. Eihän ole kysymys varjosta, vaan se oli Jumalan läsnäolo, joka oli Pietarin matkassa mukana siellä, missä hän meni. Yes. Eli heillä oli tämmöinen sama saarnan teema ja edelleenkin Jeesuksen fokus ja Jumalan fokus on siinä, että ihmisiä pelastuu. Eli Jeesus, joka sinussa on, edelleen haluaa julistaa kääntymystä Jeesuksen tykö. Persoonan tykö nimeltä Jeesus Kristus, joka on meidän syntien sovittaja, joka kuoli Golgatan keskimmäisellä ristillä, että yksikään meistä hukkuisi, että meillä olisi ihan kaikkinen elämä. Ja tähän Jumala kutsuu meitä tänäänkin, että me päästetään Kristus valloille meistä ja rohkeasti julistetaan häntä. Ja oikeastaan annetaan hänen elää meidän kautta. Että meidän elämä, meidän tämä koko temppeli on hänen niin kuin platformi, sanotaanko se lava, niin kuin lava, mistä hän saa julistaa tahtomalla tavalla. Ja me vaan antaudutaan hänelle, hänen tahtonsa ja hänen johtonsa tulee erinomaista. Okei, joku sitten sanoo, joo, kyllä totta. Jeesuskin on joskus syönyt hunajaa, mutta kyllä ihmiset sanoo, että voiman profeetta Elia, vanhan liiton profeetta Elia, että Eliassa ja Jeesuksessa on paljon samaa. Tämä löytyy Raamatusta, muun muassa muistaakseni Matteuksen evankeliumi 16. luku löytyy tämä teksti sieltä.
Ja tosiaan ihmiset näki jotakin samaa Eliassa, joka oli voiman profeetta ja Jeesuksessa, koska Jeesus ei pelkästään puhunut rakkaudellisia sanoja, vaan hän osoitti rakkauttaan vapauttamalla ihmiset vihollisen kahleista ja siteistä, parantamalla sairaita, antamalla syntejä anteeksi. Me muistetaan siellä, kun porukka tuo aviorikoksesta tavatun naisen repii hiuksista sinne Jeesuksen tykö. Jokaisella äijällä oli taskut täynnä kiviä, ja ketkä ei pitänyt hiuksista kiinni, niin niillä oli kädet täynnä kiviä. Jeesus muutaman kerran ojentautuu maahanpäin ja vähän piirtelee sinne maahan ja kysyy sitten, että kuka teistä on synnitön, heittäkö ensimmäisen kiven. Ja yhtäkkiä huomataan, ei olekaan ketään syyttäjää paikalla. Yksi on lainsäätäjä ja tuomari. Sinua ja minua ei ole kutsuttu syyttämään ketään. Vaan meidät on kutsuttu vapauttamaan vangittuja. Oh, there is a mighty power in the mighty name of Jesus. Mä vapautan sinut ystäväni siellä, joka olet alkoholin siteessä ja kahleessa. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ole vapaa tästä kahleesta nyt Jeesuksen nimessä. Korkki menee kiinni nyt ja se pysyy kiinni. Aamen. Vangituille ilosanoma. Jos tänään täällä joku on ihmispelon niin kuin hallitsematta, sulla on semmoinen ihmispelko, niin Jeesuksen nimessä se lähtee nyt. Tai mikä tahansa pelko sulla on, joka jollain tavalla nostaa päätänsä ja hallitsee sun elämää ja tukaloittaa sua, niin Jeesuksen Kristuksen nimessä mä vapautan sut nyt! In the mighty name of Jesus. Halleluja. Eli Jeesus oli paras herätyssaarnaaja ja hän liikkui myös voimassa. Niin kuin siellä sanotaan, että hänet oli voidettu pyhällä hengellä ja voimalla. Hän liikkui kaikkialla ympärissä tehden kaikki näistä hyvää. Ja voimavaikutukset olivat myös moninaiset. Ja tämä Jeesus, joka sinussa on, haluaa tänäänkin sun palvelutehtävän kautta parantaa sairaita. Jumala haluaa ilmentää sun ja mun kautta voimaansa. Hän haluaa, että me keitetään kahvia. Mutta tämä on aika siunattu, että ajattele, miten Pyhä Henki kehotti mua mennä keittämään kahvia. Eli kahvin juonti kannattaa, eikö? Uusi voimallinen oppi. Tästä varmasti joku saa hyvän kirjota jo oikein jo. Mustamaillaan niin hyvin kuin pystytään. Koska kyllähän niitä kivet taskussa olevia ihmisiä tuolla nettimaailmassakin on. Täällä ei ole pahasti kolahdellut. Muutama kivi löytyy lattialla. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Jeesus julisti kääntymystä armollisen persoonan tykön nimeltä Jeesus Kristus, eli itsensä tykö. Hän teki ihmeitä. Sitten joku siellä sanoi, okei, totta. Mutta kyllä porukka puhuu, että Jeremia ja Jeesus on ihan niin kuin sama. Ja Jeremiasta tulee äkkiä mieleen se, että hän oli itkevä profeetta. Ja mä jotenkin ajattelen näin, että tässä ajassa, kun me julistetaan rakkauden sanomaa, niin meidän tulisi tehdä se niin kuin sisarsia sanoi jotenkin. Se sanoi talossa, kun sä rukoilit, että semmoinen murrettu. Että murrettuna, eli jos me ollaan täynnä myötätuntoa ja rakkautta, silloin se evankeliumin sanoma tavoittaa ihmiset ihan eri tavalla. Mä menin 3 vuotta sitten Lahteen, jossa on toiminut kääntöpiiriseurakunnan pastora nyt reilu 3 vuotta, niin mä kysyin, että minkä ohjeistuksen sä annat mulle, niin mä koin, että Pyhä Henki mun sisällä sano. Mä uskon näin, että se oli Pyhän Hengen ääni, että Miko, kävele kaduilla ja rakasta näitä ihmisiä. Ja sitä mä oon tehnyt ja mä uskon, että se oli semmoinen niin kuin kesto-ohje. Ja mä uskon, että sä voit ottaa myös tämän vastaan, että sinne minne meet, niin rakasta ihmisiä. Äläkä tyydy pelkästään itse puristamaan sitä, vaan anna Kristuksen rakkauden vaan levitä sun kautta. Halleluja. Niin tiedätkö, se on ihan eri juttu. Se on, kun ihminen on täynnä rakkautta, niin kun sä kuljet tuolla noin, niin se rakkaus läikkyy ja pärskii siellä jo eellä.
Sitten kun sä menet sinne, niin ihmiset joku kysyy, että hei, joko voi mennä polville ja antaa elämäni Jeesus. Älä nyt mä juo aika kupin kahvia. Ihan pieni hetki. Jono tulee jo sinne. No niin, no, 200 metrin jono. No niin. Jeesuksen nimessä verässä, Jeesuksen nimessä verässä, Jeesuksen nimessä verässä. Piuhakin loppu. Halleluja. Oi että. Tämä on tumma paahto. Se on muuten aivan mahtava, kun on julistamassa paikassa, missä on avoin pyhän hengen ilmaa. Mutta se on toisaalta myös aika haastavaa, koska siellä on niin mahtavaa olla. Tekisi vielä vaan olla Jumalan läsnäolossa ja nauttia joka hetkestä. Mutta Jumala jotenkin näki hyväksi, että mä kumminkin muutaman sanan jaan meille rohkaisuksi. Ja Jumala haluaa täyttää meitä tänään ylösnousemusvoimalla, niin että Kristus meissä, kirkkauden toivo, näkyy kaikessa meidän puhekäyttäytymisessä, näkyy myötätuntona, armollisuutena ja rakkautena kanssamatkaajia kohtaan ja niitä, ketkä ei vielä ole sisällä pelastuksessa. Mutta hän haluaa myös, että voima ilmenee sun palvelutehtävän ja elämän kautta. Ja että missä tahansa sä olet, Jumalan voima voi välittyä sun kautta. Sulla on annettu missio, tehtävä, lähde rohkeasti liikkeelle. Ole uskonen vähässä. Ja siunaa kaikkia matkustajia. Aamen. Vielä täytyy yksi, mä koen, että yksi, jaksatteko yksi? Mä koen vaan, että tää on tapahtunut jo monta vuotta sitten, mutta mun on pakko tää kertoa, koska tässä on nyt jotain, joku tässä nyt on, minkä takia. Mä sanon tän, koska se nyt, saanko sanoa? No totta kai. Oletko varma? Joo, eihän meillä ole kiire minnekään. Ei, kellohan on vasta 100. Joo. Tossa mä kerron tämän seuraavassa tilaisuudessa. Aletaan rukouspallo. Laitetaan poikki tästä. Kiitos.